Oletko koskaan leikkinyt varjoleikkejä? Tai nähnyt varjon kulkiessasi ulkona? Valo etenee suoraviivaisesti. Tässä siitä pieni havainnollistus. Valo kulkee suoraviivaisesti eikä pysty ohittamaan valoa läpäisemätöntä kappaletta. Syntyy sydänvarjo. Äsken nähdyn sydänvarjon lisäksi on olemassa myös puolivarjoja. Puolivarjo syntyy, kun valonlähde ei ole pistemäinen, esimerkiksi hehkulampussa. Puolivarjo on sydänvarjon ympärille muodostuva haaleampi varjo. Seuraavaksi tutkimme valon suoraviivaista kulkua ja kappaleiden läpäisyominaisuuksia. Tarvitset taskulampun, läpinäkyvää muovia, leivinpaperia ja kartonkia. Sekä vielä viimeiseksi jonkunnäköisen. Nyt aloitetaan tekemään meidän havainnollistavaa koetta. Ja tässä on meidän koeasetelma. Eli valonlähteenä on tuommoinen taskulamppu. Täällä on erilaisia materiaaleja, jotka me aiemmin esiteltiin. Ja nyt me aletaan testaamaan näiden erilaisten kappaleiden läpäisyominaisuuksia. Eli kuinka hyvin toi valo läpäisee nämä erilaiset materiaalit. Ensimmäisenä meillä on tämmöinen valkoinen pahvi. Niin nyt te voitte stopata videon ja miettiä, että millainen varjo tästä voisi muodostua, kun tää on valkoista pahvia. No niin. No tästähän tulee tällainen erittäin tumma varjo. Näkyy sydänvarjoa, ihan pikkasen näkyy puolivarjoa tuolla. Ja sitten katsotaan leivinpaperin läpäisyominaisuuksia. Nyt voit taas miettiä sitä hypoteesia, että millainen varjo tästä muodostuu. Nyt laitetaan kappale tuohon valonlähteen eteen. No niin, no tämähän näyttää vähän vaaleammalta. Eli tällä on vähän paremmat läpäisyominaisuudet tällä leivinpaperilla kuin pahvilla. No sitten kun me otetaan tämä meidän muovinen läpinäkyvä kappale täältä, nyt voit taas miettiä hypoteesia, että minkälainen varjo tästä voisi muodostua. Tässähän on aika haalea varjo. Hädin tuskin erottaa varjoa tuolta. Eli tällä on vielä paremmat läpäisyominaisuudet kuin noilla muilla kappaleilla. Ja nyt vähän teoriaa sitten, eli miten varjo syntyy. Jokin esine tai asia tulee valonlähteen eteen ja estää sen läpipääsyn. Tuossa meidän kokeessa huomattiin, että kun me laitettiin niitä erilaisia materiaaleja siihen valonlähteen eteen, niin se valo ei päässyt läpäisemään niitä esineitä, josta sitten muodostui se varjo. Ja tämä varjon voimakkuus riippuu esineen läpäisyominaisuuksista. Ja me huomattiin, kun meillä oli niitä erilaisia materiaaleja, niin niistä muodostui erilaiset varjot. Että se pahvin muodostama varjo oli vaikka paljon tummempi kuin sitten se varjo, joka muodostui siitä läpinäkyvästä muovista. Siitähän näkyy ihan pientä varjoa vaan.